uai sinne sai se. Mä voin jättää tän köyden tänne, niin tuut sit kiipeille tänne. Niin justiinsa näin.
Puhuu. Pääset säkin sieltä vielä niinku jonnekin keskelle tuota lehtiä. Joo. Oi, oi, Mika. Työ voitte sillä aikaa tästä vedellä vaikka niitte... Niin, sille otatte, aloitatte tuot laajolta, vaan tästä ei pysty nykiin mihinkään, se on vaan tuot laajolta otettava. Me ei voi sillä aikaa mennä tekemään tuon männyn, niin... Ihan kuin satais lunta, kun tulee jostain. Lasta. Menee toi pöly, kun... No joo, se tuprotti ihan hyvin. Mä sanoin, että tuli aikainen ensi lumi. Joo. Sitten lähtee valtavasti. Nyt kun se vielä tietysti, kun tuon lehti siinä paikallaan, niin siihen tulee tota näkösuojaakin niin kauan. Sahat se itse sitten pätkiksi. Joo. Joo. Pelkkä kaato. Joo, mutta täytyy mäntyä, jos sulla on hyvä iso saha, niin sittenhän voisi tietysti pätkiin mennä. Joo. Siinä on sen hemmetin homma kuitenkin. Se on aika iso. Niin on. Jos sulla on sellainen saha, niin se helpottaa. Kyllä on. Löytyy. Hyvä. Vähän isompi kuin toi. Joo, ei siinä kyllä vaihtoehtoja ollut heitellä niitä kuin tänne päin, kun talonpää ei uskalla kyllä yhtään tiputtaa. Joo, aita on helpompi uusittaa.